Minä huudan sinua avuksi, mutta sinä et vastaa. Kun aikoinaan tragedian keskellä huusin Jumalaa avuksi, ihmettelin, miksi hän ei vastaa. En tuolloin vielä tuntenut Jumalaa, mutta tiesin, että minun on pakko saada yhteys häneen. Vain hän voi auttaa. Ja siinä olin, öin ja päivin, huutamassa Jumalan puoleen. Olin kuin Job, joka sanoo, minä huudan sinua avuksi, mutta sinä et vastaa. Tässä seison, mutta sinä vain tuijotat minua. Job, luku 30, jae 20. Ehkä sinäkin, hyvä kuulija, olet ollut samanlaisessa tilanteessa. Tällöin mieleen nousee helposti vääriä ajatuksia Jumalasta. Jobkin jatkaa. Sinä olet muuttunut julmaksi minua kohtaan. Kun pohdin omaa kärsimystäni ja kaikkea pahuutta, mitä maailmassa on, minun oli vaikea sovittaa sitä yhteen aikaisemman jumalakuvani kanssa. Minun jumalani oli ollut hyvä, isoisämäinen Jumala, joka katsoo sormiensa läpi meidän syntejämme ja sanoo, pojat on poikia. Tämä jumalakuva murskaantui kertaheitolla. Tiesin, että olin elänyt kuplassa, irti todellisuudesta. Kun sinä pimeyden ja ahdistuksen keskellä pohdin kärsimystä, mieleeni nousi lempeä kysymys. Mitä Jumalan poika tekee ristillä? Tämä kysymys sulki suuni kaikilta syytöksiltä Jumalaa kohtaan. Mitä Jumalan poika tekee ristillä? Ymmärsin, että maailman todellisuus onkin erilainen kuin olin ajatellut, ja nyt minun täytyy tarkastella maailmaa tämän Jumalan pojan Jeesuksen ristin kautta. Siinä Jumalan poika oli silmieni edessä kärsimässä puolestamme, että saisimme iankaikkisen elämän. Tajusin, että olin vähät välittänyt aiemmassa elämässäni näin suuresta rakkaudesta. Edelleen ymmärsin, että on olemassa toivo ristin ja ylösnousemuksen vuoksi. Silloin tein päätöksen ja sanoin Jumalalle, minä olen elänyt koko elämäni välittämättä sinusta ja ymmärrän, ettei minulla ole mitään oikeutta vaatia sinua vastaamaan minulle. Mutta vaikket vastaisikaan, en tahdo päästää sinusta irti. Tämän jälkeen ainoa rukous, mitä rukoilin, oli, Herra Jeesus Kristus, armahda meitä. Tähän rukoukseen Jumala lopulta vastasi ja sain kohdata Herran. Jos sinä ystävä, joka kuuntelet tätä hartautta, olet tällä hetkellä pimeydessä, vaikeuksien ja kärsimyksen keskellä, haluan sanoa sinulle, älä päästä irti Jeesuksesta. Vaikka mitä tapahtuisi, älä päästä irti. Vaikkei Jumala vastaisi sinulle, älä päästä irti. Vielä omasta elämästäni. Nyt kun katson jälkikäteen tätä vaikeaa aikaa, jota silloin elin, olen ymmärtänyt, että tänä pimeänä aikana, ennen kuin Jumala vastasi minulle, sydämessäni tapahtui suuria asioita, nimittäin nöyrtyminen. Vaikka aika oli kauhea, enkä soisi tällaista pimeyden ajanjaksoa kenellekään, olen nyt kiitollinen, että olen käynyt sen läpi, erityisesti siksi, että sen kautta opin suuria asioita Jumalasta. Ja olen myös saanut vahvan uskon. Samalla tavalla Job päättää puheensa luvussa 40, jakeessa 5. Vain korvakuulolta olin sinusta kuullut, mutta nyt ovat silmäni nähneet sinut.